Ilkka Suominen, nyt on tullut Ilkka Suomisen elämäkirta, jossa käydään läpi teidän poliittisia vaiheita. Mitä te itse nostaisitte sieltä semmoiseksi mieleen jäävimmäksi asiaksi? Voi, elämässä ja monta asiaa mieleen. Tietysti nämä, kun tulin politiikkaan, se on ihan ne nuoruuden ajat. Muistan, kun aikanaan Timo Jutin ystäväni kysyi multa, mä kiikuttelin siellä Harjavallassa Ylisen tilan keinutuolissa, niin hän sanoi yhtäkkiä, että Ilkka, hei, tehdään susta kokoomuksen nuorten liiton puheenjohtaja. Mä nauroin sellaisen likaisen naurin, että tehkää vaan, ja ne teki musta puheenjohtajan. Ihan samalla tavalla aikanaan, kun mua kysyttiin puolueen puheenjohtajaksi, mä nauroin sillekin, ja ne teki musta puolueen puheenjohtajan. Tämmöiset asiat tietysti jää mieleen, koska ne on elämän käännekohtia. Kuinka paljon nuori Ilkka Suominen eroaa siitä Ilkka Suomisesta, mitä olitte sitten puolueen puheenjohtajana? Mä en ole koskaan ollut kauhean radikaali, kyllä mä olen ollut aika tasainen taatelin tallaaja aina. Toisaalta teitähän on kuvattu hyvin paljon tämmöiseksi sillan rakentajaksi, onko se hyvä kuvaus? Se on paljon, en tiedä helpompaa, mutta järkevämpää yrittää mieluumminkin rakentaa siltoja kuin rikkoa niitä. Oli kuitenkin vuosi, jolloin niitä siltoja rikottiin, eli tehtiin tämä kassakaappisopimus ja sen jälkeen presidentti käveli sitten teidän tekijöiden ylitse. Kuinka pahan trauman se jätti? Ei se Mauno Koivistoon nähden traumaa jättänyt, mutta tietysti sitten ajan myötä se rikkoi edeltäjäni Harri Holkeria minun väliin. Niin oliko se kova isku, että tavallaan puolueen sisältä ajettiin vähän toisilla raiteilla? Oli se kova isku ja tietysti kun koko aikuisen ikänsä oli tottunut olemaan ystävä ja Harri Holkerin tukija, niin kyllä se välirikko, joka kyllä oli sitten ihan peruuttamaton, niin kyllä se oli mulle kova isku. Millä tavalla presidentti Mauno Koivisto perusteli teille tätä hänen varsin radikaalia ratkaisua? Ei hän ole sitä minulle koskaan niin kuin henkilökohtaisesti perustellut sen ihmeemmin. Vaikka me oltiin ihan kavereita keskenään, mutta ei me emme enää. Ne asiat jäi taaksepäin ja me emme katsoneet taakse, vaan katsomme eteenpäin. Eli siihen asiaan ei enää sitten palattu? Ei palattu. Miten teille itsellenne, niin missä vaiheessa teille selvisi, että tämmöinen operaatio oli tekeillä ja tehtiin? Jaa, en mä osaa ajankohtaa sanoa. Jos noin ajatellaan presidentin muistiinpanoja ja Koiviston muistiinpanoja, niin tässä selvisi, että välttämättä kaikkia muistiinpanoja ei ole tallennettu, mitä esimerkiksi teidän kanssa käytiin. Pitääkö tämä paikkansa? Mä en tiedä, pitääkö se paikkansa, mutta näin sanotaan, joo. Mitä olennaista sieltä mahtaa puuttua? Hyvä kysymys, en osaa vastata. Joo. Mutta ilmeisesti kuitenkin jotain on jäänyt kirjaamatta ylös. Ilmeisesti se sanelukone rikkoontui just sopivassa kohtaa. Sitten tässä käsitellään teidän uraanne myös Euroopassa ja EU:n, sanotaanko siellä ytimessä Euroopan unionissa. Kuinka tärkeä paikka tuo Euroopan unioni oli teille ja suomalaiselle politiikalle? Siis minulle se, että päästään Euroopan unioniin, se oli asia numero yksi. Se oli keskeinen ja se oli semmoinen, niin kuin, se oli tärkeysjärjestyksen ykkönen ihan ehdottomasti, se sinne pääsy. Sitten se unionissa eläminen, niin se nyt on arkipäivä. Teillä oli erittäin hyvät suhteet Helmut Kohliin ja kuinka paljon nämä suhteet auttoivat sitten Suomen asemaa? Kyllä mä uskon, että ne auttoi, kun voi puhelinsoitolla kertoa joistakin esimerkiksi Suomen lehdistössä vellovista kysymyksistä, että mitkä niistä oli nyt tärkeitä ja mikä ei ollut tärkeitä. Mä en lähde korostamaan sitä, mikä minun ja Kohlin välisen suhteen merkitys oli meidän menossa sinne EU:hun, mutta jos se oli se yksi jyvänen, joka auttoi siihen, niin hyvä näin. Olette yhä melko vaatimaton.
Jos sitten mietitään nykypäivää, nykypäivän kokoomusta, niin onko se samanlainen kokoomus, joka se oli teidän aikananne? On ja ei. Varmasti perusperiaatteet on ihan samat, mutta jokainen aika ja jokainen puolue elää siinä ajassa, kun on. Että en minä esimerkiksi ole koskaan lähtenyt Orpoa tai hänen edeltäjiään neuvomaan, mitä pitäisi tehdä nyt. Kyllä he tietää, mitä he tekevät. Niin te olette kuitenkin, voisi sanoa, valtiomiehenä hyvin kokenut. Onko teiltä tultu kysymään neuvoja jossain vaiheessa? Ei onneksi. Joku on ihan, sanoisinko, illallispöytäkeskustelussa voinut mielipidettä kysymys. Se on eri asia kuin neuvojen kysyminen. Olisiko tämmöinen debatti hyvä tavallaan rakentaa siltaa vähän sinne menneisyyteen ja nykyisyyteen? Anteeksi? Olisiko tällainen debatti hyvä rakentaa siltaa menneisyyden ja nykyisyyden välillä? Jokainen tekee sen omalla tavallaan. Joo, varmasti näin, mutta jokainen tekee sen omalla tavallaan. Ei siinäkään ei osaa neuvoja antaa. Niin monesti sanotaan, jos tähän loppuun ajatellaan, että vuottakaan en vaihtaisi pois. Mikä on se teidän mottonne, että olette eläneet tuon politiikan välillä ihan myrskyn silmässäkin? No, vuottakaan ei voi vaihtaa pois. Kyllä siellä semmoisia kohtia on. En muista, olenko tuohon sitä kirjojen kansien väliin, mutta ei se ole yksi ja kaksi iltaa, kun mä tulin kotiin ja ei auttanut ne kaksi viskiäkään, vaan suoraan sanoen itkin Riitan olkapäätä vasten, itkin fyysisesti. Että kyllä niitä vaikeita aikoja varmasti jokaisella poliitikolla, joka on jossain asemassa, niin kyllä niitä on vaikeitakin hetkiä. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos.